No sehän on torstai-aamu jo. Täältä saa emäntä vielä koulu. Sillä nyt on tässä jotta puupo, mitään lie koulutöitä, vittu. Jotta saatanan puita laittu tänne. Pottukorilla kun on 12 vuotta nuorempi emäntä, niin se on vielä kouluhommissa. Kouluhommissa niin eläinpuolella niin tota ei mafiamiehillä ei. Mafiamiehillä on aina nuorempi akka. Naavat kyyt. Vittu, tässä on hyvä kokoinen. Tällähän vois vettää vaikka jotta kupolli vittu. Jokuhan kysyy, että onko mulla torkkupeitto, ajattelin tuon Brunon peitto, se minä laitan pakkasilla sen tuohon tuulassiin, niin se ei jää. Joulumaasta minä kerran löysin pienen pillun. Taidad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 aid
Mikähän oli tulla veessä perkele, kun näkyy piävua? Ei vittu. Pitikö kääntyä saatana takaisin ja kahtoo? No suojat ruvun ihan kunnolla tappamaan noita koiria. Vittu, ne on persistä ne suojat saatana. Se on vaan tuo susi niin arvoton peto, jos se sattuu koira siihen väliin, kun ne on pyörivät tuolla laamassa, niin ne kyllä tappaa ihan varmasti. Siinä kun ei monttoa sekuntia mene, kun tommonen susilamman raatanilla on koira. Monttoa sekuntia mene, kun se on ruavetu ihan kappaleessa. Itse jos olisin mitään sen näkisin suojaa, niin ihan varmaan ampus. Haattos vaan kuoppaa, ei sitä kukkaan löytäisi. Ihan varmaan ammusin suojaa vittu. Susi peräkonttiin, siitä voisi tehdä semmoset pikku... Siitä voisi tehdä talve sitten semmoset lapikkaat. Suojennahka lapikkaat tehdä. Kyllä minä sanon, että nuo mehtämiehet, jos ne näkee suojaa, niin ihan varmaan ampuu. Ja niitä on ammuttu kiinni. Kaikessa hiljaisuudessa. Ja jonkun verran ne antaa niitä suojenkuvantolupia, mutta ei paljon, mutta tässä tullut nyt se, että jos ne hirveästi ne susilaamat lisääntyy ja näin, niin ja kun ne pääsee verenmakkuun, kun ne rupeaa ihmisten pihapiirissä ja koiria syövät ja lampaat ja tietysti mitä vittu, niin siinä voi sitten käydä sillä lailla joku kerta, että ne tappaa jonkun lapsen. Katsotaan, että ne joutuu tietyn matkoon kävelemään jonnekin linja-aatolle. Siellä kun ne aamuhämärässä kävelee tai milloin tahansa, niin entäs jos se susilamat hyökkää kerran niin lapsen kimppuun ja tappaa lapsen. Sitten se muuttuu se homma. Sitten ne tapattaako kaikki suet. Sitä ei ole vielä tapahtunut, mutta kyllä se susilaama niin on semmonen, että jos siihen pikkulapsi sattuu väliin, niin jos sä tiedä kävelee, niin se susilaama sattuu yllättämään, niin tappavat ihan varmaan. Niin, ja sitten otetaan vitamiineja. Mitäs tämä oli? Duo, epa, hepa, tepa, omega, vahva omega 3. Epa. Onko tämä epohormoni? Onko tämä epoa? Onko tästä epoa? Otetaan epoa siitä ja... No näin, se matka jatkuu, 5x5. Tänne! Niin on, lähdetään koirapuistossa Brunon kanssa käymään. Siellä se musta murjani on haistelemassa. Mitäs hajuja sieltä löytyy? Mitäs hajuja siellä on? Eläpä karkkuun lähe! Nyt otetaan kiinni sinut.
pelemään. Ruuna. Ruppetaan taas pelemään. Siinä olisi kansan hyvä lapio. Tällä vittu kupo ollut. Joo, tänään on ollut semmosia törttejä liikenteessä, että pitää ihan tehdä tämmönen paperille tämmönen tilanne nyt. Tilanne raportti. Elikkä tässä on tämä risteys tässä minun vieressä ihan, että tuossa ekspertti on nyt tuolla tien toisella puolella, tuossa on gigantti. Ja minä asun tässä. Ja tämä risteys just alue, mikä tässä on, tämähän on liikennevaloilla ohjautuva ja näin, niin. Elikkä pottu on tästä nyt ajamassa suoraan yli. Ja tämä aato on lähdössä tänne vasemmalle kiääntymässä. Valot syttyy vihreässä, pottupa lähtee tuosta kiihittämään. Niin tämä aatohan tullaan vaan nyt, tämähän ei väestä minua, vaan se ajaa tuohon eteen ja pottu tekee tuossa jarrutuksen ja lähelläpä oli, että jysäätin. Jos olisi, no nyt ei ole liukasta, mutta nyt jos olisi ollut liukaskeli, niin olisi pamahtanut kylykkä. Tämä ajaa tällä uudella pemaarilla nyt vittu ja puhelin korvassa. Toisella, tällä kuskilla on toisessa korvassa, samalla puhuu tämä kuski vielä puhelimme ja vittu se ajoitus tämä minun eesti ja minähän pyssätin, jään tähän sitten ja sitten jatkon matkaa. Mutta näin, niin vitu yksi, näinkin yksinkertainen asia. No, tämä nyt ei ole vielä se pahin tilanne, mikä tänään on ollut. Mutta samassa risteeksessä tuntuu olevan jotain vitun vaikeita tässä. Tässä tapauksessa niin minä olin tulossa tieltä päin nyt kotti, suoraan tänne tie yli ja tieltä oli sitten tulossa kansa, tieltä oli sitten vastaan tulossa toista puolen auto. Mutta ei siinä mitään. Tämä autokin olikin tällä kaistalla nyt kun se tuli. Eli pottu lähti tieltä. Minä katsoin jo tieltä tien toista puolella, kun minä olin tulossa, että mitään vittua, kun tämä auto oli vierellä kaistalla. Ja minä ajattelin, että sillä on nyt, että mitähän vittua, ja lähdin ajamaan, hiljaksi lähdin ajamaan, kun minä tiesin, että nyt saattaa olla joku jännä homma, niin tämähän tullut tieltä vaan kaasupohjassa perkele ja ei väestä. Pottu joottuu tieltä väestämään. Niin tässä kohdalla vielä niin tämä kuski niin näytti mulle keskisormea, joku vielä 50, varmaan kuin 5-60. Varmaan kuin 5-60 ukko, niin se näyttää keskisormea tässä ja se jatkaa sitä vierrekaa. Sitten on sitten ne ekspertin ohjaaminen vittu lemmänikkä, mutta tämmösiä vitu, teette tämmösiä teidän ritareita, sitä on tänään ollut liikenteessä. Varsin niin tuossa jälkimmäisessä tappauksessa, niin olisi vittu kun olisi minä harmittaa kun ei ollut kamera vielä, että olisi saanut naahalle tuon. Tuo tilanne olisi vittu pitänyt naahalle, että vitu ritarit. Tämä teidän sankari tullut viereen kaasti ja näyttää vielä keskisormeni. Kuvitelkohan se nyt vittu siinä, että hän on nyt tässä oikealla kaasteella mänessä. Mutta sillä ukolla oli kyllä niin paksut pullon pohjalla sit piensä, että en kyllä ihmettele köyttys, niin läpi ei ole näkynyt. Mutta tämmösiä. Good morning everybody. Sehän on perjantai. Perjantai iloinen aamu. Laitetaan tuosta taikalasit päähän ja mietitään semmoisia ajankohtaisia asioita, mitä on, niin kuin, ajankohtaisia ilmiöitä. Ja huomenna on sitten potturadio kello 21 reikä. Ja ihan niin kuin ennen, niin siinä 8 aikaa illalla, niin silloin Aki ja jo kamera ja musiikkia tullaan siinä 9 aikaa ja ruppee tulemaan ja sitten lähetys alkaa 9. Ja se faninumero on sitten se, mihinkä voi soittaa ja pottunukmin.gmail.com on se sähköposti, mihin voi laittaa niitä kysymyksiä ja Mutta kyllä sitä huomenna tullaan vielä sitten ilmoitusvideo siitä, ennen kuin se on ja näin pois päin. Tuossa on yksi mielenkiintoinen juttu tuli niin mullahan on yksi akka laitellut viestiä, että se haluaisi immeä minun kikkeliä ja mulukkua ja ja sanoi, että hän on eronnut ja näin poispäin. Minä sanoin sitten, että no sitä pitää sitten varmaan imasta ja näin poispäin. Tänä aamuna tuli sitten mulle niin se poikakaveri tai ex-poikakaveri, no mitusta, kun minä en tiedä, onko se nyt ex-poikakaveri vai onko se nykyinen vai mikä se on. Että laittoi viesti, että jos kosket minun akkaan pitkällä tikullakaan, niin minä kerron tästä sinun akalle. Ja
Ja jos kerrot minun akalle tästä viestistä, niin minä kerron sittenkin sinun akalle. Ja minä kerron sinun akalle paljon muutakin. Emäntä sitten heräsi tuossa, niin minä sanon emännölle heti, tulepas tänne. Ja minä näetin ne viestit emännölle, katoppas nyt. Ja minä otin valokuvan vielä, kun emäntä luki niitä viestiä. Ja sitten minä laitan sille jätkälle sen valokuvan. Ja kirjoitin siihen, että laitapas viestiä sitten minun emännölle. Että laitan vaikka 100 viestiä minun emännölle, että niin tilanne ei muutu siitä miksikään. Ja siitä pitää lähteä nyt ensimmäisenä liikkeelle, että jos joku akka haluaa minun mulukkua imme, niin syytä katse minä siihen saatana oon. Varsin jos on eronnut. Mitäs vittua se sitten sille eksälle kuuluu? Ekseni vitustako ihmiset tietää, että mikä minun ja minun akan suhe on? Onko meillä vapaa suhe vai mikä vitun suhe meillä on? Mä enellekin sitä sanoin uomusta, että vittu, tässähän alkaa tulla draamaa, perkele. Tämä tästähän saadaan kohta oikein viihde pläjääs, vittu. Tästähän tulee oikein vitun kunnon viihde pläjääs kohta, perkele. Kun akka nuolee sinun kulliaan, niin minä kerron sinun akalle. Jos minun akka tietää tästä viestistä, niin minä kerron silti sinun akalle. Minun akka ei saa nuolla sinun kulliaa. Minun akka jos nuolee sinun kulliaa, niin minä menen kotiin ja leivon vittu joulupulliaa. Minun akka ei nuole kulliaa. Tämä on kauniit ja rohkeat vittu osa 4. Mutta kaikki ei tiedä sitä, että pottu on simpataaja. Ja simpataaja saattaa simpataa myös sinun akkasi.